Hello, I want to play a game. Ja vitut, näytetään suomeksi. Tervetuloa peliin. Olette kaikki osallistuneet tai joutuneet osallistuneet. Edessäni on 2 pulloa. Toisessa on tumman vihreä, jossa on happi. Ja toisessa pullossa on Henkon verta. Teidän pitää valita jompikumpi ja juoda se. Orjani tuovat teille lasku ja juoda. Ja se on pakko. Hyvä. Nyt kun olette juoneet. Seuraavaksi punaiset ja vihreät valitsevat omista joukoistaan yhden valikon. Nyt kun olette valinneet, valituille annetaan lisäohjeita orjien ja toimistoon. Ja punainen menee makuuhuoneeseen ja vihreä menee keittiöön. Muut jäävät odottamaan ja saavat lisäohjeita. Hyvä. Edustajat ovat siirtyneet. Nyt menette heidän luokse. Ja he antavat teille ohjeita, mitä teidän tulee tehdä. Tämän jälkeen kun olette suorittaneet tehtävän, palaatte takaisin olohuoneeseen ja saatte lisäohjeita. Hyvä. Olette suorittaneet tehtävän. Tämä ei pääse tähän. Peli on vasta alueella. Let the game begin.